No niin, nyt lähti matka taittumaan kohti Lieksaa Joensuusta ja 95 kilometriä tulee matkaa ja videon pätkää tulee sieltä sun täältä. Katsellaan nyt. Kello on 7 ja mihinkä aikaan Lieksassa sitten. Näillä mennään. No niin. Kuvataan sitten vähän myöhemmin lisää, eli sitten taas pauselle. Peruspyörällä polkas ohi. Hyvää vauhtia. Nyt mäpä säästänkin akkuja tässä, että ei sen puoleen. Ja mulla on jumalaton lasti tavaraa. Että tällaista täällä. No niin, nyt ollaan tulossa Uuron ABC:lle ja käydä kaffeella ja jotain sämpylää matkaevästä ostaa tästä kaupasta Salesta ja näillä mennään taas. No niin, nyt matka jatkuu Uuron ABC:ltä Enoon päin. Nyt loppuu pyörätie tähän ja sit mennään tienpienarta pitkin. Onnes on toi peili, niin näkee aina noita takaa tulijoita. Mitä täällä tapahtuu? No tässä on ihmeen leveä tää näköjään. Pientä kivenmurikkaa on täynnä tääkin näköjään. Tällä mennään. Tällaista vauhti on jotain 2-5. Virtaa kuluttaa tossa näkyy, en mä tiedä näkyykö se sinne kameraan, mutta pikkupykälä vaan, että
Range on 94. Eno on 20 uimaharju, tää Lieksa on 83. Ja Tour-asetuksilla mennään, että se on se uusi päivitys, niin se on vähän kaikkea sekaisin siinä sitten. Tällaista. Ei muuta kuin jatketaan matkaa ja näin. Jännä kun toi Tour Plusalla kun ajaa, niin range oli 90 ja nyt on 126. Et ihan hyvin toi. Niin vittu. Paska auto. Vähän kuin ahasta täällä tää liikenne. Vastaan tulee autoja, ne eivät pysty väistämään tai kiertämään mua. Erittäin kiva, ellei täydellistä. Mut näillä mennään. Mä en tiedä, jääks toi mittari tuohon kuvaamaan, paistaako se aurinkoinen innoittavasti. Mut jatketaan matkaa taas. Nyt tulee kiva alamäki, niin saa vähän huilatakin. Mut tuolla päässä on sitten taas helkutin kiva ylämäki. Mut sepä nyt ei haittaa. Tällästä. Paljonko saa vauhtia tässä? Kolme, viis. Tää helvetin ötököitä täällä lentelee naamalla. Mut jatket. Alko tää ylämäki tässä. Varmaan jotain. Vajaa kilometri kitkuttaa ylös. No, vauhti on 20, että ei tää nyt pahalta tunnu. Mä ihmetyttää, no kyllä osa-autoilijasta, niin kyllä vittää niin persettä nuolle oikein, kun ajavat niin vierestä, että hohoja. Nyt kaiken näköisiä niitä liikenteessä onkin. Ja eikö se lakikin määrää ihan, että pitäisi kiertää muutaman metrin päästä, jos mahdollista, jos ei vastaantulijoita on. Nää porskuttaa täällä, vaikka ei vastaan tulekaan, niin olkapäätä hipoin. Jaha, Jakokoskelle tullaan nyt. Eipä tässä ihmeempiä, taas jatketaan ja poletaan ja näin poispäin. Matka jatkuu. Mittari näytti 4-3 äsken, että ja hyvät vauhit saa alamäistäkin. Hyvä se on joskus näinkin päin, että saa vähän huilata
ei käy niin reisille tää meneminen. Jatket. Jaha. Persettä vähän leputella. On tullut 27 kilometriä ajeltua ja no 2 tuntia 14 ja siitä 45 minuuttia pois. Kun AP-sella latasi akkuja, niin tällaista ja. Pyörässä on tietysti tuolla, taas muuten virta pois, niin turhaa kuluttaa tuota takan. Niin, tollaset kirkkaat, tai punaistakin vilkuttaa, mutta kumminkin, että niin. Ja takana sitten, ruokakassi on vähän levällä, niin takana on sitten tollanen kans vilkkuvalo, niin vähän ottaa juomista ja röyki polttaa. Nyt siinä sitä tullaan ja mennään. Huhhuh. Tällaista. Ai ai ai. Jäätelö olisi 2 kilometrin päässä. Kylläpä mä niin läheltä. Tuli vähän rekkoja vastaan ja rekkoja takkaakin. Hip hei ja 30 mullakin vauhti, että hohoi. Ja oi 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 oi. Että tällaista täällä. Nehän se kun hartiat sisälle ja odottaa, ettei kolisen, niin kyllä sitä pääsee eteenpäin. Nyt päästään jo 40 hippiajeen ja kohta pääsee jäätelölle. Jep, jep. Elikkä tullaan Louhiojalle Enon kupeeseen. Välähtääkö kamera vai ei? Eipä taida välähtää. Että tällaista. No nyt saisi ajaa 60, mutta ei jaksa. Ei kiinnosta, ei ole kiire. Ai. Kyllähän pärisöö. Tässä on pyörällä niin hiljasta mennä, vaikka sähkö vähän viheltääkin. Nyt alkaa pyörätie, että pääsee vähän helpommalla. Jep, jep. Eihän tässä kun lasketellaan nyt sinne kioskille päin, se tulee kohta puoleen. Noi ai. Joo, ollaan Enossa ja Louhioja ja tää on jo joskus ollut Suomen paras pitäjä tai jotain vastaavaa. En kyllä muista, mutta muistelisin. Oi jumalauta. Onks tää? Kai tästä pääsee. Ui! Vauhti kiihtyy.
Ei ole vielä edes hiki tullut, ettei tarvitse mennä uimaan, mutta jäätelö töttöre joku vastaava, niin on ihan jees. Jos on auki. Onks mä vähän liian aikaisin? Näköjään. Täällä joku on ne kauppias tullut. Ai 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 ai. No on täällä ainakin vessa, jos ei muuta. Oi. Pysyykö tää pystyssä? Katsotaan, tää pysyy. Monella tää aukee. Mikäs rahalipas tuossa on? 12 ja kellolla mitään liian. Näin mä sitten syön omia eväitä. Tällainen uimaranta tässä. Täälläpä on hyvän näköistä seutuu. Mikäs täällä on polkiessa, kun alkoi pikkupätkä pyörätietä, niin pääsi tuolta rekkojen sejasta pois. Ja tuo onneksi Ahvenisen tie on vähän hiljaisempi, ei ole niin paljon liikennettä. Tää Joensuun Eno uimaharjun väli, niin tässä on sitten menee näitä autoja sen verran. Paljon. Paljon mä nyt oon ajanutkaan. 33 kilometriä Joensuusta. Vielä on vähän päälle. 62 kilometriä on vielä matkaa. Ei noin. Ja range on 88 jäljellä. Että periaatteessa ei tarvitsisi Ahvenisen kioskillakaan tuota latailla, mutta varmistetaan sitten vähän, että virta riittää. Aina siellä niitä mäkiä on, mistä enemmän range tippuu sitten. Nyt Turpollakin on vielä 64 range, että se on siinä ja siinä. Että mutta ladataan siitä huolimatta. Tällaista. Tässäkin on tämmönen kiva pikku mäki, mutta eipähän tää nyt tunnu missään. 2-2 on vauhti, että ja hyvin ylämäkeenkin pääsee. Et näin. Eipä tässä ihmeempiä. Joo, tosissaan siis toi kioski ei ollutkaan auki. Että seuraava tötterä sitten siellä Ahvenisen kioskilla syödä, jos se nyt on auki sitten. Toivotaan. Jatketaan matkaa taas. 61 ja Ahveninen 14. Elikkä siellä olisi se tötteröpaikka. Ei paharasti. Eikö tunnu vielä ainakaan missään. Että easy cake. Vois kääntyä. Elikkä täälläkin on järvenpää. Eikä siellä etelässä pelkästään. Kolkit 6 kilometriä takana. Tällaista täällä. Tää on todellakin vähän rauhallisempi tie kuin toi äskeinen. Että täällä on jo ihan mukavakin polkea jo. Tällaista, mut jatketaan taas matkaa. Se on ihan kiva mäki. On taas matkaa polkea tonne mäin päälle, että takanakin on jonkun verran mäkeä, niin
Täällä sitä vaan porskutellaan ja mennään. Matka on takana 43 kilometriä. GPS:n mukaan. Ja. Niin. Tässä sitä vaan poletaan. Ei tässä kyllä muutakaan voi. Mut hyvin on mennyt matka, että tää on ihan hauskaa. Sen puoleen. Näkee vähän paremmin maisemia kuin satasen vauhissa. Että. Ja luonto tuoksuu. Sehän se on tärkein. Et näin. Jatketaan taas. Tulee kyltti. Lieksa on 50 ja Ahvininen 3. Ja mä oon ajanut 45, niin kyllä se aika lailla se 95 on sit toi matka Joensuusta Lieksaan. Ja on nimittäin aika kiva vastatuuli koko ajan ollut tässä Ahvenisen tiellä, että ihan mukavasti tuulee täällä. Alamäissäkin tuntuu, että seinä olisi vastassa. Tietysti enemmän se virtaa vie, mutta eipähän sille mitään maha. Ja niin tässä on tää hevostila oikealla puolella. Kivat tuoksut tulee, eli luonto on lähellä ja hajut myös. Sielläkin on hevosia näköjään. Vasemmalla puolella. Eipähän sinä mitään. Jatketaan. Taasen matkaa. Nyt tultiin Ahveniselle ja näin. Kaunista peltomaisemaa ja täältähän pääsis Uimaharjuun ja Juukaan ja Romppalaan ja näin poispäin. Ja. Niin. Ei oo pitkä matka enää Jäätelöllekään. Mut jumalaton tää vastatuuli. Täällä on ruvennut tuulemaan kovemmin nyt. Että en tiedä kuuluuko tää ääni sinne kotikatsomoihin asti täältä tien päältä, mutta yritetään. Missä se on se punainen tupa? Onko se tossa risteessä? Tota taitaa olla. Joo, tässähän se on tää punainen tupa. Mä en tiedä saako sieltä kahvia tai jotain, mutta siellä ainakin järjestetään kesätapahtumia ja muita. Että siellä on hiljasta kansaa jonkun verran. Vuoren kylä on ollut 2000. Mitä tuolla lukee? Itse ei näy. 2011 on ollut Vuoren kylä. Tällästä. Onko sinne kioskille vielä 500 metriä näköjään, että oho, jänis meni tie yli. Sepäs kiva. On, se ei jäänyt auto alle eikä pyörän alle. Et tällaisia luontoihmeitä täällä näkee. Lieksa on 47 ja range on 43. Se pitää tuossa punaisella kioskilla, Ahvenisen kioskilla tuossa ladata akkuu sitten, että pääsee ainakin sähköllä kotiin, ettei tarvitse ihan veivata reisillä. Näin.
Nyt rupeaa näkyy ja pingviinin mainokset tuolla, että pääseepi lepotauolle tässä. Eipähän siinä mitään. Tänne vaan. Ahveninen on hyvän näköinen paikka, että suosittelen ajelemaan täällä päin. Tällästi. Ai ai ai. Virta pois. 69. Ja rangea on 77 tourilla ja turpolla 57. Ja takana on ajettuja kilometriä 57. Tällaista väliaikatietoa. Huomasin muuten toi 80 lätkä, mikä tuossa on, ja sit mulla on tuossa eessä tollaset vilkkuvalot huomioon antamassa, vaikka niitä nyt ei saisi käyttääkään, mutta kyllä mä nyt oman turvallisuuden takia ne edessä ja takana saa vilkkua. Niin toi. Olisiko ollut 50-100 metrin päässä, niin tosta 80 lätkästä, niin heijasti toi valo tohon 80 lätkään, niin sekin rupes vilkuttelemaan sitten se lätkä. Et ihan jees. Varmasti huomaavat, että täältä tullaan. Tällaista. Mutta jatketaan taas. Pitää kamera-akkuun nimittäin vähän säästellä. Vaikka onhan tuo powerpankki mukana, mutta unohtuu aina ladata. Sellaista nyt on tauko pietty ja vielä olisi 45 kilometriä ajettavaa. Ja nyt tullaan tälle hienolle paikalle. Tää Ahvenisen molemmin puoli on tätä Pielistä tässä. Niin hienon näköinen sydämi täällä. Joo, tuli vietetty tuossa semmonen vajaa tunti taukoa pietty ja akkuun ladattu ja näin poispäin, niin et jaksaa taas perse lepäs ja näin poispäin. Jatketaan tätä hauskan tekoa.
Tuossa voisi kyllä tuossa sillalla vaikka pysähtyä ja ottaa kuvaa. Kuvaa eli video tuosta, minkä näköistä täällä on. Kivaan korkea nyppylä tässä. Ei tuu autoja, kiva tuuli. Pysähdytään tähän ja sen täältä saisi kuvaa sitten. Jaa. Tonne päin. Tuolla päin on kolisti jossain. Range on 62 turpallakin. Eiköhän tässä selviä, kun sitten välillä vaihtaa tonne touri, niin silloin on 83 näköjään. Näillä mennään, jatketaan. Kyllä kun tästä autolla menee nopeasti, niin näen mitään, mutta tällähän tää on fillarilla tosi hienon näköistä seutuu. Jep. Jaha, rekka tulee takaa, mutta ei sitä ei tuu ketään, niin kaippa sen vähän. Näillä mennään taas täällä. Äsken tuli pariskunta pyörillä uimaharjusta, tai kun uimaharjun menossa, että en tiedä mistä olet lähteneet. Ja yksi sähköpyöräilijäkin tuli tuolla Enojoensuun välillä vastaan. Ja kyllä, täällä näitä pyöräilijöitä menee. Tämmöstä. Jatketaan taas. Noniin. Siinä on Lieksan kyltti, eli kohta ollaan Lieksassa ja on ajanut 62 kilometriä Joensuusta. Eihän tänne ollutkaan sitä 95, vaan 62. Ja nyt on Lieksassa. Ainut vaikka himaa on vielä 30, mitä sitä nyt onkaan. Olemme 40-35 kilometriä tai jotain. Et näin. Junarata menee tossa alla. Nyt tällaista. Ja nyt sitä ollaan Lieksassa. No niin, nyt tullaan risteykseen. Lieksaan on 33 uimaharju, 16 Joensuu, 64 uimaharjun kautta. Et 33. No taas turpolla, jos vetää koko matkan, niin range on 58. Täällä oli nyt tämä vastatuuleni ihan hyvä. Oiskin vetää, mutta leikitellään välillä ylämmäit turpolla ja tasaiset tour plussalla ja näin, niin riittääpähän sitä virtaa sitten huomiselle kauppareissulle. Ai tuolla olisi tuollainen, onko tuonut bussipysäkki vai maitolaituri? Vai onko jollain vessan
pykästy tien varteen. Vois vähän persettä hellittää ja istahtaa tossa. Röökitauko tai jotain. Et tällaista reissua. Ah, siinä meni joku puro näköjään. Joo. Pysäkkihän tää näyttäis olevan. Pidetään pikku pereshuili tässä. Niin. Oi, oi, oi. Huhhuh. Taas virrat pois. See you. Oi, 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 oi. Ai, ai, ai. Oh. Tällainen pysäkki täällä. Ei muuta kuin istumaan. No niin, tässä on tällainen risteys. Salonkylä 5, Huonislahti 14, Kelvä 3, Joensuu 6, 7, Lieksa 30. Ja range on Turpolla 53. Ja vielä on noin kaikki akun pykälät tossa, että katsotaan nyt. Tällaista. Hirvivaara. Seuraat 3 kilometriä. Pitää olla tarkkana, ettei tuu pusikosta hirveä. Siinäpä tuu lukee Lieksa 30. Mutta jatketaan matkaa. Säästetään akkua. No onpa muuten suora ja aika tympeä ja vastatuuli ja kaiken näköistä, niin jotenkin tää on niin pitkäpiimästä nämä pitkät suorat. Mutta eipähän tässä kun polkaisee, niin kyllä sitä pääsee tuonne mutkaan vielä joskus. Ohoi ja eipä siinä mitään. Nyt on hyvä alamäki. Puolessa välissä on ja matka jatkuu. 3-5 vauhtia. Lieksa on jotain 10-11 kilometriä. Diu. Nyt tulee taas pikkunen ylämäki, mutta jaksaa. Mittarissa on näköjään 1767,4. Ja päivän 6.7 sieltä nyt tuli. Lippia, jee. No niin, nyt on enää muutama kilometri himaan ja tuota jonkunnäköinen yhteenveto. No kilometriä tuli nyt on 92 tai 93, eli pari kilometriä on vielä himaan ja 7 tuntia 31 minuuttia meni koko reissulla, mutta siitä sitten kaksi pitempää pysähdystä, jossa akkuja latasin, niin tunti 45 minuuttia tosta pois, plus semmonen puoli tuntia pikku pysähdyksiä, et sellainen, että 2 tuntia ja risaat siitä pois. Eipä sinä hyviä tuo meni, että ihan hyvä reissu. Kyllä sitä sähkölläkin pääsee näköjään sen 100 kilometriä. Muutenkin olisi päässyt yhden kerran, olisi ladannut ja jollain
tourilla olisi vetänyt, niin ihan jees, mutta kyllä täällä on semmoinen vastatuuli ollut, että hyvä turpoakin on käyttää, niin tarvitsee ihan persen ruvella mennä. Ja reidet maitohapolla. Tällaista. Joo, eipähän sinä mitään. Ei muuta kuin kotia ja kaljan korkkaus. Olen tässä jo vähän janottanutkin. Ei muuta kuin jatketaan taas joskus.